Yli 200 000 espoolaista saa nauttia lähitulevaisuudessa entistäkin ympäristöystävällisemmästä lämmityksestä, kun Espoon Suomenojan voimalaitoksen yhteyteen valmistuu uusi sähkön ja lämmön yhteistuotantolaitos. Uuden voimalaitoksen ansiosta hiilen ja öljyn käyttö kaukolämmön tuotannossa alueella vähenee, ja sen myötä myös rikkidioksidi ja hiukkaspäästöt pienenevät. Hankkeen yhteydessä rakennettava kaukolämpöputken runkolinjaprojekti on lajissaan Suomen suurin työmaa. Suomenojalta muun muassa Tapiolaan, Nuijalaan, Leppävaaraan ja Kiloon kulkevan kaukolämpöputken rakentajana toimii Destia. 800 mm halkaiseltaan olevaa putkea asennetaan noin 2 metrin syvyiseen kaivantoon lähes 13 kilometrin matkalta. Projektin kokoluokan lisäksi sen haasteellisuutta ovat lisänneet operointi vilkkaiden liikenneväylien, kuten Espoon länsiväylän ja Kehä Kakkosen tuntumissa. Paikoin on tehty jopa väylien alituksia. Ajoittain rakennustyö on kulkenut tiheään asuttujen asuinalueiden keskellä ja osin myös meren läheisyydessä, vaikeakulkuisessa ja upottavassa maaperässä. Oman lukunsa rakennustyöhön ovat tuoneet vaativat sääolosuhteet. Viime vuosi oli 50 vuoteen sateisin vuosi. Espoon kaukolämpöputken rakennustyö on jo kiitettävästi voiton puolella. Hanke on sujunut hyvässä yhteistyössä. Espoolaiset ovat ymmärtäneet rakennustyön merkityksen ja suhtautuneet ymmärryksellä sen synnyttämiin hetkellisiin haittoihin. Destia kiittää ja toivottaa espoolaisille lämmintä ja puhtaampaa tulevaisuutta. Maailma on pian taas hiukan toimivampi.